Joo, mä haluaisin kysyä sulta semmoisen kysymyksen, että miksi kaikkia perustellaan taloudella? Ja tämä on mun mielestä sillä lailla, että vielä niin kuin sanotaan 10 vuotta sitten se ei ollut normaalia jokapäiväistä jargonia talous. Ja nyt se sitä on. Ja siis se on mieletön muutos. Silloin kun meni hyvin, niin kun vanhat liikkeet rakensi hyvinvointivaltion ja kaikki nämä, niin silloin puhuttiin vapaudesta, tasa-arvosta, sisaruudesta, veljeydestä, puhuttiin ympäristönsuojelusta ja silloin saatiin aikaan todellisia tuloksia. Sitten alettiin puhua taloudesta, se on oikeastaan jyräys, että se minkä piti olla väline, niin sitten tulee se ainoa, mistä puhutaan, mitä varten pitää olla talouden kunnossa, niin siitä ei kukaan puhu mitään. Juuri ja näin. tämä on se, mitä maailmaa nyt hallitaan. Joo, ja kuitenkin mä väittäisin näin, että elintaso meillä on tällä hetkellä korkeampi kuin 70-luvulla. Ja silloin puhuttiin kuitenkin, arvot olivat niin kuin kaikessa keskustelussa mukana. Ja just se, että miten luodaan parempi maailma. Nyt ei kukaan puhu mistään muusta, siis sanotaan niin vaikka hallituksessa kuin taloudesta. Se on, niin kuin mun intelliset kaverit sanoo, että se on kulttuurinen tappio. Että kun me alettiin puhua taloudesta, me alettiin puhua ikään kuin me halutaan niin samaa, mitä haluaa niin markkinaoikeisto, ainoastaan vähän tasa-arvoisemmin. Mutta eihän se ole se pointti. Ei me haluta sitä niin kauan kuin me kuvitellaan, että kaikki ihmiset pitää vapauttaa kulutusyhteiskuntaan ja sitten tekniikka on niin hyvää, että mitään ympäristöhuolia ei tule. Niin tämä on mun mielestä kyllä se tuhon tie. Ja näin se just on mennyt, että kun Neuvostoliitto kaatui, kun ei ollut enää sitä niin vaarallista vihollista siellä vasemmalla, niin sitten ei jäänyt enää tilaa sille toiselle mielikuvitukselle. No kyllähän siitä on yritetty tehdä siis toista viholliskuvaa luoda siis muslimimaailmasta. No nyt yritetään, niin kun, se tehoaa. Niin kovalla vauhdilla, mutta silti siis tämä niin kuin tavallaan rahan kerääminen rahan vuoksi, niin se on niin kuin levinnyt mun mielestä niin kuin se on ehkä lähtenyt niin kuin poliittiselta tasolta ja se on levinnyt jo yksilötasolle. Mutta eikö se ole niin kumminkin, että on paljon ihmisiä, jotka oikeasti etsii elämässään muuta, haluaa muuta. Eihän niin kuin meidän kaveripiirissä ole juurikaan ihmisiä, jotka on valinnut sen, että haluaa maksimoida sen rahan määrän elämässään. Mutta jotenkin se, mikä on mun mielestä etuperällä, on se, että miten se saadaan niin kuin poliittiseksi toiminnaksi se, että tämä muu tavoite on mukana ohjaamassa meidän yhteiskuntaa. Ihmiset vähän on periksi siinä. Kokee voimattomuutta tämän systeemin edessä. Kyllä. Että rakennetaan sitä pientä omaa kyllä. Mutta että sitten kun ajattelee siis sen, että eihän tämmöinen niin kuin tai siis mun järki sanoo näin, ja sen verran mitä mä ihmisen psykologiasta olen tähän mennessä oppinut, niin se, että raha ei voi riittää kenellekään niin kuin motiiviksi, ei yksilölle eikä yhteiskunnalle. Talous ei riitä motiiviksi koko yhteiskunnalle, vaan siis se, että jokainen ihminen ja jokainen valtio, jokainen systeemi tarvitsee merkityksen elämään. Mikä on se merkitys? Ja nyt sitä merkitystä ei kukaan kysy. Ja mä luulen, että yksi se, että minkä takia just radikaaliliikkeet, oli ne mitä tahansa radikaaliliikkeitä, niin on houkuttelevia, koska ne myös tarjoaa merkityksen. Ja jos mä ajattelen omaa nuoruutta ja ympäristöliikettä ja yhteisöliikettä ja mitä tahansa näitä liikkeitä, niin sehän antoi meille merkityksen. Ja sen takana me oltiin mukana siinä. Mutta tämähän on siis se, mun mielestä markkinoikeiston niin kuin idea on siinä, että merkitys on ihmisen niin kuin oma asia. Että se on sun asia ja mun asia, että se on sun perheen asia, mutta se ei ole yhteiskunnan asia. Tämä oli se, siinä on joku pointtihan siinä on, että julkisen systeemin ei pidä tarjota merkityksiä, vaan me tehdään se, että rahasysteemi hoitaa ja julkinen sektori ohjaa vähän rahaa ja sitten ihmiset jää niin kuin vapaaksi sen politiikan ja talouden ulkopuolella elämään sitä merkityksellistä elämää. Että siinä on joku pointti, että ei olla kertomassa sulle, mitä sun pitää arvostaa. Tämä on se. Joo, siis mä en sitä tarkoittanut, että pitää olla kukaan kertomassa sitä pointtia, mutta tavallaan siis se, että mä väitän näin, että esimerkiksi nykyteinit, tämä valtavirta teineistäkin, niin elää sillä lailla toisenlaisessa maailmassa, mitä me elettiin nuorena, että he eivät itse edes etsi niitä merkityksiä, vaan kulutus riittää. Eikä se niin pahasti No tää oli vähän provosoiva.
Mutta se mikä on totta, että se mitä minusta tapahtui meille on se, että me kuviteltiin, että kun me luodaan, että on ilman muuta selvää, että kaikki haluaa sitä toisenlaista elämää, jossa raha ei ole niin tärkeässä roolissa. Ja me ei olla osattu tehdä sitä niin hyvin ja houkuttelevasti. Taas tulee aikapankkeja, taas tulee tovitukea, taas tulee kaikkia vaihtoehtoliikkeitä, hippiyhteisöjä. Niitä on pilvin pimein. Ihmiset kerää sieniä ja kalastaa ja tekee ja rakastaa kaikkea muuta kuin sitä kulutusyhteiskuntaa. Mutta se jyrää silti, että se yhtiövalta on rakennettu niin vahvaksi. Ja se globaali hallinto, jonka kautta yhtiöt hallitsee, on niin vahva. Ja kun ihmiset ei osaa, ihmiset vetäytynyt siitä politiikan kentästä. Tämä on mun pointti, miksi mä oon mukana tässä tosi usein tylsässä arjen politiikassa. Ja mun väite on se, että sen pitää suojella sitä maailmaa, missä ihmiset voi luoda ja olla niiden omien merkitysten kanssa tekemisessä. Että sehän on se, että jos me luovutetaan politiikka ja rahan valta päättää rahasta noille muille, joilla on tyhjä maailma ja huonoja merkityksiä, niin silloin me ei voida suojata sitä omaa rauhallista ja järkevämpää elämää, missä on vähemmän kulutusta ja sitten enemmän jotain muuta svingiä. Että näinhän me on. Me on vetäydytty, me on annettu pois valta. Näin on. Se on juuri näin. Ja sitten tavallaan se turhautuminen on tehnyt sen, että kaikki ne ihmiset, joilla olisi energiaa, ideoita ja voimaa, niin ne on jättäneet politiikan kenttään kokonaan. Näin on. Liian laiska. Kyllä se on ihmisten oma syy, josta me voidaan äänestää milloin tahansa. Niin toivoton. Niin, ihmiset, näin on, mutta toivo on siinä. Se on siis totta, että tilanne on vaikea, mutta kyllä mä väitän, että siis, kyllä mun yksi viesti, siis totta kai meidän täytyy koko ajan luoda sitä riippumattomuutta, elää sitä omaa elämää, joka ei ole sen kaiken ulkopuolisen ohjaamaa. Niin. Mutta mun viesti on, että pieni osa meistä pitäisi myös tarttua siihen, että äänestään tai olla mukana niissä puolueissa, jotka vaikka kuinka huonoja, ne kumminkin on parempi olla niissä mukana kuin että ei olla. Niin, kyllä. Kyllä mä tuossa mielessä on samaa mieltä ja sinne pitäisi saada enempi tyyppejä, joilla on ajatusta, niin. joilla on merkityksiä myös. Joo, koska näinhän se käy muuten. Kyllähän se on kapitalismin logiikka, että niin kuin Marxinkin niissä parhaissa analyyseissa, niin kyllä se on välinpitämättömyys, mistä raha tuottaa. Että raha tekee kaiken samanarvoiseksi. Kaikki voidaan verrata toisiinsa. Ja kun eletään rahan kautta, niin niillä että merkityksellä ei ole merkitystä. Että kaikki merkitykset on samanarvoisia. Ja silloin menee pieleen. Että mutta mua kiinnostaa kyllä vielä enemmän se, että mitä tälle kaikille voi tehdä. Kyllä. Ja mun mielestä että pitää rakentaa toivon siltoja, että mä näen, että on kaksi. Että yksi on se, että sanotaan oikeasti pitää julkisen vallan tehtävä on suojella niitä saarikkeita, missä ihmiset on irti markkinalogiikasta, irti rahan vallasta. Että sitä pitää suojella, antaa tilaa, antaa ihmisten, kaikki se kasvaa alhaalta päin, se on omaehtoinen elämä, joka kasvaa alhaalta päin. Ja sitten pitää ottaa valtaveke rahan vallalta. Et nythän valta on niille, joilla on rahaa. Kyllä. Ne pyörittää mainoksia ja ne ohjaa EUta ja se pitää ottaa pois. Eli ylhäällä pitää ottaa valtaveksi ja alhaalta pitää tukea sitä mikä omaa elämää, mikä kasvaa sieltä. Ja nämä on ne kaksi isoa strategiaa, mä ajattelen. Mutta onko joskus tapahtunut näin? Jos ajatellaan Suomen historiaa, niin onko sun mielestä joskus ollut sellainen aika, jolloin olisi ollut tämmöinen tilanne? Siis ainakin oli niin, että silloin kun tapahtui jotain hienoja voimakkaita muutoksia parempaan, niin kyllä se on valtavat kansanliikkeet. Mutta silloin ei ollut vielä sitä valtiota, joka suojeli niitä, vaan ne otti ne taisteli itselleen sen vallan, että ne pääsi naisliike, työväenliike, talonpoikaisliike, pääsi ohjaamaan valtiovallan avulla tasaisempaa jakoa ja rakentamaan hyvinvointivaltiota. Mutta kun nythän on siis tilanne se, että valtio tukee rahaa. Eli että valtio, joka pitäisi tukea tavallaan juuri kansalaisia ja suojella näitä kansalaisia, niin valtio tukee rahaa. Niin, eli pääomaa. Niin tukee, koska ne on niiden hyppysissä. Ja niin, se on miten me saataisiin poistaa? Niin, se on mitäs Markus tähän, ratkaistaan asia. Mutta pitää tietysti muistaa, että esimerkiksi peruskoulu, niin sehän ei ollut kansanliikke, vaan kyllähän se oli valtion satsaus. Että kyllähän valtiokin on ollut aktiivinen tässä tämmöisen yhteisen arvopohjan luomista. On 60-luvulla, mun mielestä on ollut. Mutta eikö se tullut siitä, eikö se ole hyvä esimerkki se peruskoulu, että oli silloin 100 vuotta sitten, kun oli kansanliikkeet vahvoja,
niin eikö niillä ollut kaikilla tämä sivistystehtävä myös? Oli. Et piti niin kun ja sitten, että sen seurauksen tavalla, kun kaikkien pitää sivistyä, kaikkien pitää oppia niin kuin merkittäviä yhteisiä asioita, niin siitä syntyi sitten myös tämä peruskouluunelma, että kaikki saa sen. Mutta sehän oli 60-luvulla siis tämä Pekka Kuusen sosiaalipolitiikan perusteet, mitä hän loi. Ja sitten oli tämä, mä muistan vielä omasta lapsuudesta, sosiaalialli, joka ajoi siis päiväkotilaitoksen ja vanhustenhoidon ja kaiken tämmöisen. Nämä perusjutut, joita nyt sitten pyritään kaventamaan. Siinä mielessä 60-luvulla ehkä valtio on ollut, niin kuin, ottanut varteen näistä niin kuin hyvinvointivaltion rakentamisen. Tai valtion johdossa on ollut ihmisiä, jotka ovat innostuneet hyvinvointivaltion rakentamisesta. Ja ehkä se, jos mä ymmärrän oikein, niin se ero on oikeastaan siinä, että kun katsoo tänä päivänä, niin tuntuu, että suurin osa ihmisistä ajattelee, että me voidaan jotenkin rakentaa sitä omaa merkitystä elämään riippumatta siitä, mitä meillä on ympärin. Ja se on tietysti jotain, joka on esimerkiksi Amerikassa tai jossakin tämmöisissä valtioissa, että on gated community ja tämmöisiä, jossa tavallaan riittää, että se oma perhepiiri voi hyvin riippumatta siitä, mitä näkyy sen ulkopuolella. Mulla on taas hyvin vaikea ajatella, että mä voisin olla onnellinen semmoisessa yhteiskunnassa, jossa ei ole jonkinlainen yhteisö irti siitä. Siis tämä valtava yksinäisyys on kyllä siis, että, ja kumminkin niin, mä väitän, että lapsista se näkee, siis mä en tiedä, onko siellä yhtä vahva kuva tässä kuin mulla, mutta mulla on ihan hirveän niin kuin vahva optimismi siitä, että aika pieni lapsi alkaa nähdä, on sitä myötätuntoa siis, ja alkaa nähdä, että hän voi huonosti silloin, kun on muita, jotka voi huonosti. Yes. Me katkeistaan nauhaa äsken, just me päästiin asiaan, mutta me puhuttiin toivosta. Joo, eli Markus puhui siitä, että ihmiset elää niin mitkä kaltereiden takana, mikä gated omat yhteisöt tavallaan, jotka on erillisiä muista. Siis se näkee, niin kuin miten koulut ja alueet segregoituu omiksi yhteisöiksi. Ja itse asiassa mun mielestä, mitä on tapahtunut, ei ole se, että kaikki elää ihan siinä omassa perhepiirissä, vaan semmoisessa isommassa sosiaalisessa ryhmässä, jossa niin kuin katsotaan niin kuin ryhmän omia etuja jollakin aika itse tyytyväisinä. Mutta tähän mä haluan sanoa, mun mielestä se niin kuin ei ole, että ihminen niin kuin ei tavallaan synny tohon, vaan ihminen syntyy siihen, hän haluaa olla kaikkien kanssa kaveri, ja sitten hän jotenkin tapahtuu jotain kauheata. Ja sitten hän tyytyy siihen, että on vain nämä me ja meidän asiat on niin kuin muiden asioita tärkeämpiä. Kyllä se on jotenkin, kyllä mä pidän oikeasti sitä niin viatonta lasta, joka kyllähän haluaa kaikille ihmisille hyvää. Kyllä. Mutta kun ajattelee tosissaan tätä, että missä se kyynisyys alkaa jo hiipimään. Alkaako se kenties jo päiväkodissa hiipimään vai alkaako se sitten koulun ala-asteella? Ja miten me ollaan tultu tähän tilanteeseen, että päästy niin huonoon tilanteeseen, että lapset alkaa jo kyynistyä ala-asteella. Joo. Että joku on mennyt, mä hirveästi mietin sitä, että mitkä kaikki seikat on mennyt pieleen ihan mun elinaikana. Koska siis jos mä teen esimerkiksi koulukiusaamista, niin se näyttää olevan oikeasti kanssa hirveän iso ongelma. Onhan se valtava ongelma. Ja sitten ihmiset niin oppii siihen, että ja totta kai niin kuin parhaassakin maailmassa tapahtuu, että tulee pettymyksiä ihmisiin, mutta silti mä ajattelin, että kyllä meidän täytyisi, niin kuin, kyllä mä ajattelin, että yhteisöt, että jos ne on rikki, niin ei niitä voi korvata millään muulla. Että kyllä meidän pitäisi niin kuin, semmoista niin kuin hyvää, rauhallista, ei rahan pilaamaa eikä vallan pilaamaa yhteisöä, sitä niin kuin rakentaa ja varjella. Ja silloin ei tarvitsisi olla myöskään niin paljon rahaa, ei tarvitsisi palkata niin paljon ihmisiä hoitamaan toisia ihmisiä, jos olisi vähän enemmän sitä huolenpitoa keskenämme. Kyllä mä ajattelin, että se on, varsinkin silloin kun me päästään siihen, mistä mä unelmoin, että yhteiskunta, joka ei ole tämmöinen teollinen kasvuyhteiskunta, vaan on nollakasvuyhteiskunta. No tämä nollakasvu just, kato, tämä oli kanssa se tärkeä pointti, että mä itse muistan, että 80-luvulla vielä niin siis Mauno Koivistokin puhui nollakasvusta. Ja mä en ole nollakasvusta kuullut viimeisen 15 vuoden aikana kenenkään puhuvan julkisuudessa. Se on työnnetty niin marginaaliin, että jotkut puhuu siitä, mutta se jotenkin on poissa ja silti kaikki tietää, että se on täysin välttämätön.
Mutta siis tavallaan tämä nollakasvu, niinku, musta niinku, sillä nauretaan. Siis valtaa pitävät nauraa nollakasvulle. Ne, jotka tällä hetkellä päättää Euroopassa, Suomessa, niin Samat, sehän on niinku absurdi ajatus heille. Samat, jotka tekee sen talouspolitiikan, niin tuo meille nollakasvun, niin samat pitää sen naurettavan ajatuksen. Et kun ne niin törkeästi kerää rahat rikkaille, niin se pysäyttää kaiken kasvun, mikä tavallaan aina on hyvä, mitä niissä voi sanoa, että pysäyttää kasvun. Mutta toisaalta siis sehän toimii toisinpäin, että ne, jotka puhuu tästä talouskasvusta, nehän itse asiassa puhuu samalla hyvin maltillisesta palkankorotuksista, eli tavallaan tietylle ryhmälle nollakasvua tällä hetkellä. Joo, kyllä. Toi on tärkeä jotenkin hirveän hauska se, että on ne, jotka puhuu sitä niin kuin palkkamaltista ja että pitäisi tehdä pidempää työuraa. Ne on juuri ne kaikki on ne, jotka menee itse aika aikaisessa vaiheessa eläkkeelle ja tienaa ihan hirveästi enemmän kuin tämä niinku peruspalkkataso. Tässä on niinku semmoinen tyytyväisyys tähän omaan ryhmään ja sitten nähdään nämä kaikki muut jotenkin tähän. Ja se on niin härskiä, siis se on niin uskomattoman härskiä, koska nämä samat tyypit, jotka nyt eniten paasaa, että suomalainen palkkataso on liian korkea, niin ne on ne samat tyypit käärii ne miljoonia vie niihin veroparatiiseihin. Näin on. Tämä veroparatiisi-asia on kyllä siis käsittämätön. Eli että ne on roistoja nämä. Mutta siis sekin, että tavallaan niinku, että tästä, kun tähän tuli nyt, eikö sä nimenomaan ollut, joka nosti tätä veroparatiisi-asiaa esiin Helsingissä, mä muistan siitä. Niin siis siinäkin oli siis tämmöistä, kun mä seurasin sitä keskustelua, niin siis semmoista, että mutta se on kaikki laillista. Ei siinä ole mitään. Joo. Sitten ensimmäisenä se on laillista. Sitten mä sanon, että me voidaan tehdä nämä asiat, jotka ovat myös laillisia, mutta me voidaan estää, me voidaan taistella vastaan tällä ja tällä tavalla. Sitten mä sanon, joo, periaatteessa kyllä, mutta ei nyt noin. Mä sanon, millä tavalla sitten? Mä sanon, jollain muulla tavalla. Ja syy on se, että kaikilla ihmisillä nykyään, jotka ei kaikilla, mutta hirveän monella, jotka on politiikassa mukana, ne on itse firmoissa, ne on kavereita, jotka on firmoja, jotka on veroparatiisiyhtiöitä. Kyllä. Juuri näin. Ja sitten on huono omatunto, mutta eihän se huono omatunto siinä auta. Siis ei ne ole roistoja, ne ihmiset, jotka on töissä näissä firmoissa. Vaan meidän järjestelmä on rikki, joka mahdollistaa tämän. Niin sitten muutamat, totta kai siellä on ihmisiä, jotka suunnittelee ja haluaa tänne. Mutta se on, kyllä ihmiset herää tähän, pakkohan toi on voittaa. Niin, koska mutta että siis tämäkin on, että niin kun yleisessä keskustelussa ei yhdistetä näitä kahta asiaa, eli että kun verorahat menevät veroparatiiseihin, ei ole rahaa hyvinvointivaltion ylläpitämiseen. Se on täsmälleen näin. Mutta näitä ei yhdistetä. Siis, veroparatiiset 30 000 miljardia ja sitten sanotaan, että Suomi pitää säästää 6 miljardia. Niin se 6 miljardia siis häviävän pieni osa siitä, mikä me ollaan työnnetty lapiolla sinne veroparatiiseihin. Pannaan ne kiinni, jotta rahat sieltä kotiin, niin ei ole tätä kestävyysvajetta ja mitä kaikkia hirveitä sanoja on keksitty. Tämä no joo, aivan. Mutta tämähän jatkuu tietysti sitten, kun on se argumentti, että tavallaan pitää saada enemmän rahaa, niin kuin kulutusta, niin kun alennetaan veroja. Mutta se argumentti ei koskaan käytä silloin, kun jaettaisiin esimerkiksi niin kuin enemmän tukia niin kuin alemmille luokille. Niin silloin ei ajatella, että se itse asiassa lisäisi kulutusta. Että tässä on koko ajan tämä niin kuin tietynlainen argumentti, joka ne, jotka on eniten äänessä, niin niiden ryhmää jotenkin tukee. Ja kaikki ajattelee, että mehän ollaan sen arvoisia. Niin kuin jollakin tavalla. Ja mä en ole koskaan siis ihan henkilökohtaisesti ymmärtänyt, että okei, joku voi olla niin kuin ehkä tuplapalkasti enemmän palkkaa kuin joku toinen, mutta miten joku voi sanoa, että mulla on, niin kuin, mä oon 10 kertaa arvokkaampi, tai 100 tai 1000 tai miljoona kertaa. Tää on, ja siis kun ne liikkuu välillä semmoisessa piirissä, huomaat, että koko ryhmä jotenkin on silleen niin kuin itse tyytyväinen, että mehän johdetaan ja ollaan niin kuin tämän arvoisia. Ja siis sitten on tämä muu homma jossain tuolla, niin välillä se niin kuin suoraan sanoo oksettaa. Mutta miksi kulutusta pitää kasvattaa Suomessa? Sitäkin mä oon miettinyt, että kun kuitenkin niin vaikka Suomessa on suhteellista köyhyyttä olemassa, niin kuitenkin se, että
että ei puhuta toisenlaisesta maailmasta, joka ei perustuisi pelkkään kuluttamiseen. Siitä ei kukaan puhu. Siis Suomessa on köyhyyttä, siis onhan meillä köyhyyttä, mutta, siis mutta on ihan selvää, että se niin kuin tämä keskiluokkainen ja tietysti yläluokan elämä, jossa on ihan hirveän paljon kulutusta, niin eihän se elämä huonone, jos sitä olisi vähemmän jaettaisiin. No ei todellakaan. Se on vaan, mutta se on vaikea, jotenkin niitä tapoja on vaikea muuttaa, niin. Se on ärsyttävän vaikeaa. Niin. Mutta mun mielestä se menee niin vähin eri. Mun mielestä liikenne on hyvä esimerkki, että kyllä ihmiset tykkää ajaa autoa. Kyllä mä sitä, vaikka mä en itse, mullahan ei ole ajokorttia, että mä en aja autoa, koska mä päätin nuorena, että se ei ole hyvä ympäristölle. Mutta monet tykkää ajaa autoa, mutta jos olisi loistava joukkoliikenne, mikä saataisiin, jos käyttäisiin vähän enemmän rahoja siihen ja vähemmän autoiluun, niin olisi niin hyvä joukkoliikenne, että hirveän usein se olisi parempi vaihtoehto meille. Olisi aikaa olla niin kuin yhdessä ja miettiä omia asioita, enkä tässä ajaa sitä autoa yksin siellä. Mutta tässä mun mielestä on hauskaa se, että niin suomalainen yhteiskunta on niin hirveä konservatiivinen. Jollakin, että me puhutaan innovaatioista, siis varsinkin niin kuin sanotaan oikealla siivessä noin poliittisesti, niin puhutaan innovaatioista ja kaikki nämä, mutta sitten kun katsoo mitä tapahtuu, niin oikeastaan se uskalliain asia mitä tehdään on yritetään kopioida jotain mitä muualla on jo tehty. Mutta kaikki tämän oma ajattelu ja jotenkin rikkosääntöjä, niin se on täysin poissa oleva tämän päivän keskustelussa. Ja mä ajattelin, ja mua ärsyttää se, kun Suomi voisi olla niin maailman ykkönen tässä muutoksessa. Niin, ja vaikka energiapolitiikassa. Eli se, että me ollaan siinäkin menty niin kuin siis 1000 vuotta taaksepäin. Aivan. Eli kun vielä puhuttiin aina 10 vuotta sitten vaihtoehtoisista energialähteistä, niistä koko ajan puhuttiin. Joo. Nyt meillä on niin kuin 5 ydinvoimaa tuossa. Ja hyvin vähän keskustelua loppujen lopuksi sen ympärillä. Ja muistetaan, mitä puhuttiin siitä väkivallattomuudesta. Jotenkin se on niin ärsyttävää, että miksei Suomi, kun maailma janoaa siis sitä, että joku maa on rohkea edelläkävä energia-asiassa, joku on rohkea edelläkävä talousasiassa, joku rohkeasti siirtyy väkivallattomaan maanpuolustukseen. Kyllä. Päättää, että me ollaan tässä maailman parhaita ja koko muu maa se on ihmeessä, että mitä nuo suomalaiset tekee. Että ne alkaa, en mä tarkoita työn yli, mutta alkaa nyt rakentaa semmoista rauhankulttuuria, että tämä maa oikeasti nojaa niin paljon enemmän kuin kaikki muut rauhankasvatukseen ja rauhankulttuuriin ja väkivallattomuuteen ja tekee sen semmoisella tavalla, mikä on täysin mahdollista, että tämä maa on turvallisempi kuin koskaan. Mutta nyt mennään täysin toiseen suuntaan. Niin nyt niinku mä sanon, että armeijan rahat tulee nouseen todella hirveästi seuraavan hallituksen aikana. Koska luodaan tämä pelolla hallitaan. Aina puhutaan siitä, että muslimimaissa pelolla hallitaan, mutta täällä hallitaan myös ihan samalla lailla. Nyt mä haluan ottaa tämän jokerin esille. Ei tähän asiaan. Mä haluan sanoa pelosta. En ihan pelosta muista asioista. No sanoisin muista, että mulla on sitten vasta. Tuli vaan mieleen siis, että mulla on aina ollut vaikea suhde Ruotsiin tai jotenkin tämmöinen. Me ollaan tämmöisiä ruotsin. Mutta muutenkin jotenkin ennakkoluuloja. Ja nythän katsotaan hyvin paljon Ruotsiin, että siellä menee taloudellisesti paljon paremmin ja yritetään ottaa mallia siitä, että miten koulut on yksityistetty tai miten siellä on tämä julkinen sektori, siis hoiva-ala ja näin yksityistetty. Eikä niin kuin ollenkaan otetaan ne hirveät seuraamukset, mitä siellä on ollut, mitä Ruotsissa aletaan, ne on todella pelkäämään, että mitä siellä on tapahtunut. Koulusysteemihän on romahtanut osittain siellä. Mutta samalla unohdetaan, että ja nyt mä oon alkanut vasta niin näkemään se, että Ruotsissa uskalletaan kuitenkin tehdä päätöksiä myös tulevaisuuteen. Että siellä ollaan tehty paljon rohkeampia liikennepäätöksiä ja mun mielestä niin kuin energian suhteen. Tai esimerkiksi nyt vaan niin kuin uskallettu kuitenkin sanoa jotain Saudi-Arabialle. Et jotenkin me täällä katsotaan myös Ruotsia noin ja otetaan taas täysin väärät johtopäätökset. Niin, ja sitten maahanmuutossa ja pakolaisissa Ruotsia on niin kuin ihan hirveän paljon meitä edellä siinä. Että mutta siinäkin asiassa siis
maahanmuutossa ja pakolaisten vastaanottamisessa. Ja Ruotsihan on siinä ero, että he ajattelevat aina omaa etua. Eli heillä on tämä pitkä katse. Joo. He tarvitsevat kaikki nämä maahanmuuttajat. Joo, ja kyllä ne ennen ovella. kaikkea maahanmuuttajien lapset he tulevat tarvitsemaan. Joo. Ja he on laskeneet sen, että Ruotsi ei tule pyöriin, ellei oteta niin ja niin paljon maahanväkeä. Ja Ruotsi on aina osannut. Toisen maailmansodan aikana Ruotsi pelasi korttinsa niin, että se myy asioita kaikille osapuolille ja rakensi omaa vaurautta. Mutta eihän siinä ole mitään pahaa. Siis myöskään tarkoitan siis nyt nimenomaan tässä maahanmuutto- ja siirtolaispolitiikassa, että se, että he laskee, että he tarvitsevat ne siirtolaisten ja maahanmuuttajien lapset sitten 10-20 vuoden päästä No niin kuin töihin. mekin tarvitaan. Niin, mutta me ei oteta. Niin. Me tarvitaan kanssa, mutta me ei oteta Joo. ketään tänne. Ja mun mielestä siinä näkyy, kyllä siinä on sekä se oma etu, mitä ne harkitsee, ja siinä on myös se solidaarisuusperiaate. Joo, on siinä se. Siinä molemmat Kyllä. tekijät vaikuttaa. Joo, kyllä. Ja totuus on se, että kun ne on saanut paljon maahanmuuttajia, paljon pakolaisia, totta kai ne on saanut myös ongelmia. Joo. On saanut hirveän paljon hyvää. Siis Kyllä. ne on saanut Sekä- molempia. Joo, kyllä. Niin kuin Ja he aina tietää elämässä, sen. että Joo. ottaa riski tai Kyllä. tekee jotain rohkeaa, niin sitten tulee hyvää ja huonoa. Joo, mutta että kuitenkin he on laskeneet sen, että se hyvä on, sitä on enempi kuin huonoa, koska he olisivat sulkeneet rajassa. Kyllä. Mutta yksi asia, mihin mä haluan tuossa vähän protestoida siinä, kun me ajatellaan, että kun esimerkiksi koulukiusasta, kyllä mä väitän, että 70-luvulla itse asiassa saattoi olla enemmänkin koulukiusasta. Sitä oli Eli paljon. kyllä se oli myös rankka yhteiskunta. Oli. Et ehkä me voi, niin kuin tänä päivänä puhutaan niistä enemmän ja ollaan tietoisia. Ja toisaalta meidän yhteiskunta tänään, mä luulen, että se on semmoinen, että ainakin Helsingin perspektiivistä, että nuorille, jotka on jotenkin erilaisia, niin niillä on helpompi olla tänä päivänä kuin 70- tai 80-luvulla. Kyllä, ihan varmasti. Ja sitten se, että 70-luvullahan koulukiusaukseen ei opettajat puuttuneet koskaan, vaan kotona sanottiin, että vedä turpaan takas. Joo. Eli tämä oli se linja. Joo. Että ja sitten se yleensä sitten loppui jossain vaiheessa, kun ihmisen psyyke on semmoinen kuin se on. Jos tulee turpaan, niin se ei hirveän mielellään mene taas uudelleen soittaneen naamaan. Eli tämä oli se 70-luvun. Mutta että mä väitän, että se ei toimi enää tänä päivänä. Kyllä mä usein ajattelen näin, että ellei olisi tätä ympäristöjuttua, niin kuin ihan globaalia hätää, niin voi olla, että mä en olisi ollenkaan poliittisesti aktiivinen. Koska se, kun mä puhun yhteisöstä, yhteisöllisyydestä, niin siis kyllä mä oon hyvin tietoinen siitä, että joku perinteinen yhteisö, niin ei se nyt ole aina ollut mitään kovin ruususta hommaa. Että on siellä ollut kaiken maailman paskaa. Hyvää ja huonoa. Niin, mutta nyt kun jos mä uskoisin, että tämä markkinayhteiskunta, jossa me ollaan, missä on enemmän yksinäisyyttä, mutta myös enemmän sitä vapautta yhteisön paineista. Että mä uskoisin, että se on semmoinen pohjalla, joka kestää. Mutta mulla on, että se on riippuvainen siitä kulutuskulttuurista. Niin sen takia mä ajattelin, että mä valitsen niin tämän, eli mä näkisin, että tämä on törmäämässä tämmöiseen ilmastokatastrofiin. Jäävuoreen. Niin silloin mä voisin katsoa vaan vielä sitä, että nyt yhteiskunta muuttuu. Mutta kun mä tämä muutos on niin vaarallinen meille. Ja sitten on myös tämä, mitä kaikkea tekniikkaa tuo. Että se on niin paljon vaaroja, sen takia mä ajattelin, että pitäisi olla hallitumpaa, ihmiset ymmärtää enemmän, osallistua enemmän, tukea toisiaan enemmän, olla enemmän riippumattomia siitä, joka ehkä saattaa muuten tuhota koko planeetan. Tämä on mun, koska mulla ei ole sitä romanttista kuvaa, että olipa ne vanhat koulut kivoja missä. Mutta onhan sulla myös hyvin voimakas tämmöinen sosiaalinen niin oikeuden tunto ja tämmöinen niin ja eettinen aspekti, että eihän sulla niin se politiikka ole vaan sitä ympäristöä. Ei, mutta se tulee siis siitä, että nythän on nämä äärimmäiset epäoikeudenmukaisuudet. Mutta jos joku sanoisi mulle, että kapitalismi on nostanut ihmisiä köyhyydestä, jos mä uskoisin siihen, mutta kun mä en usko siihenkään, vaan mä väitän, ja mun väite on se, että empiria tämä perustuu mun köyhyystutkimukseen, että se ei ole totta. Siis päinvastoin on niin, että globaali köyhyys, globaali nälkä on yhtä laajaa kuin 30 vuotta sitten. Ne tämä hirveät erot näiden rikkaiden ja köyhien välillä on kasvanut.
Ja siellä sitä absoluuttista köyhyyttä on yhtä paljon, Suomessakin on köyhyyttä. Et totta kai nämä on molemmat olemassa. Ja mä varmaan protestoisin sitä epäoikeudenmukaisuutta vastaan, mutta silloin mä en protestoisi niinkään sitä kasvua vastaan. Jos tämä olisi ainoa tämä, silloin voisin olla mukana siinä, että jo kasvulla sitten kaikki nostetaan köyhyydestä. Että se valuu alas. Niin. Rikkaus valuu alas. Mutta kun me ei päästä siihen, että kaikki on rikkaita. Niin tämä on Mutta hei, nyt katsotaan tällä svenska. Joo. Niin yes.